Arvoisat presidenttiehdokkaat, jalkapallon EM-kisat järjestetään vuonna 2012 Puolassa ja Ukrainassa. Onko Ukrainan ihmisoikeustilanne mielestänne sellainen, että kisat voidaan siellä järjestää? Ottaisitteko tasavallan presidenttinä asiaan kantaa? Suomi ei kisoihin selvinnyt. Pitääkö mielestänne Suomen virallisen delegaation osallistua kisojen Ukrainassa järjestettäviin virallisiin tilaisuuksiin? Ja toinen vastaava kysymys. Jääkiekon MM-kisat järjestetään vuonna 2012 Valko-Venäjällä. Onko Valko-Venäjän ihmisoikeustilanne tällä hetkellä sellainen, että kisat voidaan siellä järjestää? Ottaisitteko tasavallan presidenttinä asiaan kantaa? Suomi suurella todennäköisyydellä selviää kisoihin. Pitääkö Suomen maajoukkojen osallistua kisoihin, jos ne järjestetään Valko-Venäjällä? No hyvin on Jussin kysymykset. Pava itselleni muistin nyt, että muistan kaikki, mitä mä ajattelin tästä sanoa. Mutta ensin otetaan se Ukraina-asia. Ukrainassa on tapahtunut niin, että Ukrainan aikaisempi pääministeri, naispääministeri Timoshenko sai muistaakseni 7 vuoden vankeustuomion vehkeilystään Venäjän kanssa näissä energia-asioissa ja Euroopan unioni ja ihmisoikeusjärjestöt piti sitä poliittisena tuomiona. Eli se, sitä ei pidetty oikeudenmukaisena, vaan se oli tämmöinen poliittinen oikeudenkäynti. Ja minusta on hyvä, että siihen Suomi ja Euroopan unioni reagoi ja pitää sitä esillä, tätä Timoshenkon vankeustuomiota. Ja mulla on sama semmoinen käsitys, että tässä on poliittisesta oikeudesta kysymys. Timoshenko sitten itse on todennut sellaisen asian julkisuuteen ja ymmärsin näin, että se on hänen oma. Että hän toivoo, että tämä hänen vankeustuomionsa ei heikennä Ukraina ja EUn yhteistyötä. Eli hän on niin kuin itse ottanut kantaa muun muassa tähän EU- ja Ukrainan väliseen sopimukseen, jota EU miettii nyt, että jäädytetäänkö se ja näin poispäin. Ja Timoshenkon oma toivomus on, että sitä ei jäädytetä. Silloin minusta, kun mennään Ukrainaan tai Ukrainassa tapahtuu tämmöinen urheilutapahtuma, niin on tärkeää, että Timoshenkon asia pidetään esillä ja myöskin selväsanaisesti. Mutta jos Timoshenkon oma toivomus on se, että kansainvälinen yhteistyö ei vähentyisi ja ukrainalaiset pääsisivät avoimen kanssakäymiseen, mukaan lukien urheilukanssakäyminen, niin sitä pidettäisiin sitten yllä. Et mä ainakin antaisin tämän tilanteen elää ja katsoa, mitä siinä tapahtuu, mutta on tärkeää, että Suomi kaikessa yhteydessä vaatii myöskin Timoshenkon vapauttamista. Joo, lähetys meni hetkeksi meistä riippumattomista syistä poikki, mutta jatketaan vielä hetken aikaa. Tässä oli Pekalla oli mielenkiintoinen aihe käsittelyssä silloin, kun yhteydet meni poikki. Sä olit puhumassa Valko-Venäjän tilanteesta ja se, että pitäisikö siellä pelata lätkän MM-kisoja. Joo, me vastattiin noihin, oli vastaamassa noihin Jussi Lähteen kysymyksiin. Ja tuon Valko-Venäjän osalta, niin Valko-Venäjällä oli vaalit muistaakseni joulukuussa 2010 presidentin vaalit ja ne voitti Lukashenko suurella äänten enemmistöllä ja sitten tuli opposition mielenosoitukset ja niissä mielenosoituksissa presidenttiehdokkaat Sannikov ja Nekleajev muun muassa pahoinpideltiin ja pidätettiin ja vietiin tyrmään ja he joutuvat oikeudenkäynteihin, josta sitten Nekleajev on selvinnyt kotiarestiin, mutta Sannikov on saanut 5 vuoden tuomion. Mä muuten tunnen tuon Nekleajevin, hän on istunut mun mökillä Teiskossa ja pitää sen verran sanoa tästä Nekleajevin Teiskovierailusta, että hän istuttiin siellä vanhassa hämäläisessä tuvassa ja sitten hän katsoi himmeliä katossa ja sanoi, että onpa hyvä, että suomalaisetkin tiedätte, mihin himmeliä käytetään. Ja mä rupesin miettimään, että hetkinen, että mistä tämä mies puhuu. Ja että mä oon ajatellut, että se on vain joulukoriste. Ja Nekleajev sanoi sitten, että ei, että sehän on piruntorjuntaväline, että se pyörii nurkassa ja karkottaa pahat henget pois. Että se on himmelin oikea käyttötarkoitus ja me aina oppii jotakin. Hän sanoi, että Valko-Venäjällä on paljon himmeleitä, mutta niitä käytetään juuri tähän tarkoitukseen. No niin, nyt sitten tähän itse asiaan. Eli Sannikov on vankilassa saanut 5 vuoden vankeustuomion. Hänen terveydestä ollaan erittäin huolissa. Hänet on viety tämmöiseen eristysvankilaan, jossa ei tiedetä, mitä hänelle siellä tällä hetkellä tapahtuu, mikä on fyysinen kunto, mikä on psyykkinen kunto. Ja minusta jääkiekon kisojen pelaaminen Valko-Venäjällä tilanteessa, jossa yksi presidenttiehdokkaista on vankeudessa, eikä tiedetä, mikä on hänen tilanteensa. Ja tähän on puuttuneet Amnesty ja tähän on puuttuneet EU-maat, niin minusta olisi irvokasta. Ja Valko-Venäjä pitäisi painostaa ehkä sitten vaikka näiden MM-kisojen varjolla vapauttamaan nämä ihmiset ja
poistamaan tämmöiset poliittiset tuomiot, jotka seurasivat tästä presidentinvaaleista.